Moi! Olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Tervetuloa tänne suosittuun Torpparimäkeen tutustumaan vuonna 2012 valmistuneeseen upeaan kivitaloon. Kodissa on rakennusvaiheessa kiinnitetty paljon huomiota yksityiskohtiin ja tilojen suunnitteluun. Lähdetäänpä tutustumaan asuntoon tarkemmin. Takka luo tunnelmaa tilaavaan olohuoneeseen ja tyylikkääseen keittiön sekä ruokailutilaan. Yhdessä ne muodostavat avaran oleskelutilan, jonka tauluna toimii Haltialan peltojen vaihtuvat maisemat vuoden ajan mukaan. Molemmista kerroksista löytyy myös erillinen WC, jotka helpottavat arkea huomattavasti. Toisessa kerroksessa on 3 makuuhuonetta, kodinhoitohuone ja saunaosasto huikealla näköalalla sekä parveke. Toisesta kerroksesta pääset myös käyttöullakolle. Vehreät ulkoilumaastot alkavat heti kotiovelta. Haltialan peltomaisemat, keskuspuisto ja Paloheinän ulkoilureitit sekä golfkenttä tarjoavat upeat puitteet ulkoiluun. Päiväkotiin on matkaa 100 metriä ja kouluun 500 metriä. ...29-neliöisessä piharakennuksessa on varasto ja huone, jota voit käyttää vierashuoneena, työtilana tai vaikka kuntohuoneena. Jos heräsi kysymyksiä tai kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä. Nähdään esittelyssä.